Sinä päivänä, kun Luoja teki sinut, hän ei muuta tehnytkään. Heräs aikaisin, otti kynän käteen, rupes siinä piirtämään. Päivä kului, mut hetkenkään lepaa, piirtäjä ei kaivannut. Aivan niin kuin olis hurmuksessa ollut, mestari valmisti sut. Se kuva oli kaunis, oi ihme suorastaan, muodon jumalaisen sai. Kuvan viereen hän merkas, ettei suhun päde kuolevaisten lait. Niille, jotka yhä epäilevät Luojaa, sanon vastaukseksi vaan, että jos ne edes kerran näkis sinut, kaikki